Joo. No, ilta on mennyt tässä aika mukavasti ja tossa justiin hän kattelin TV:tä ja nyt mä kattelin lastenohjelmista kunnollista Piirrettyä, eli Aku Ankkaa ja Hessu Hopoa ja Aku Ankkaa ja mitä kaikkia tässä on. Nää on uskomattoman hyviä, mutta ääni nyt tulee kuulokkeista. Mä vitin ääneen laittaa tulen TV:stä nyt. Ja, joo, ei siinä. Joo, tämmöstä hyvää ohjelmaa. Ja tässä on tullut vähän kun mä ajattelin, että mitä tässä voisi sitten muuta touhuilla. Ja mä ostin itselle vähän vähän olovia, positiivisesti suomalaista vähän tätä iltajuomaa. Maistetaan siitä vähän iltajuomaa. Ilta meni ihan mukavasti tässä ja sitten mä rupesin miettimään, mitä hyvää ohjelmaa mä rupesin kattoo ja mä oon taas kaikki melkein noin hyvät ohjelmat kattelun noin, mitä mulla on, mutta kyllä mulla loistavia löytyy, niin sitten mä ajattelin taas kattella tän. Tää on kyllä niin loistava, että tätä kattoo koska vaan ja koska tahansa kattoo tätä. Tää on niin loistava, Lampaansyöjä tai sitten Kummeli. Tai sitten Kummelikin on niin yks hyvä, että sitäkin voisi tosta kattoo. Että mä ajattelin, että mä katon nyt taas pitkästi tän. Tää on niin kuin ja respektit Leo Lastumäelle. Se on loistava näyttelijä. Niin, kun on jo poistunut näyttelijä, niin sille pisteet tästä leffasta. Että oli hyvä, kun teki tällä, oli mukana tällaisessa näyttelemässä. Joo. Ja otetaan tästä vähän olutta. Kello tulee kohta 11. Mitä se sitten? Joo. Ja sitten testissä. Tuohon mä otin jo lasin tuohon ja sitten mä katsoin netistä. Tai katsoin semmoista kuin isokaato.com. Joo, joku tämmönen se oli niin mitä Alkon sivu, sieltä löytyy semmoinen sivusto, käykää katsomassa ihmeessä, niin jotain hyvää juomaa, mä sieltä kattelin ja hinnastot ja kaikki löytyy, niin. Sitten mä ajattelin, että mitä olisi semmoinen hyvä, kun on vähän kurkku, niin mikä sinne kurkun kostuken olisi hyvä, niin löytyi tämmöinen. Skottilaista viskiä ja se oli 3 leijonaa. Ai. Nyt alkaa suu napsaan. Siinäkin on upea kuva. Joo. Pidemmittä puheitta, niin nasaritaan korkki auki ja kaadetaan lasiin, eikä. No niin. Ja sitten ei kun noin jäi, kun maistetaan sitten siitä. No niin, ruvetaan sitten. Siitä sitten maistamaan. Joo, voin sanoa, että tästä juomasta, että aikaisemmin en ole tämmöistä maistanut,
En ole kertaakaan vielä maistanut tällaista juomaa, vaikka tää on ollut kuinka kauan tää alkossa on ollutkin myynnissä, niin en ole tullut maistettua tätä tuotetta, niin nyt pitkästä aikaa ajattelin, että nyt sitä voisi sitten maistaa. Joo. No niin, ruvetaan maistaa. On tässä lässytettykin jo ihan paskaa, mutta maistetaanpas sitten nyt. Haju on aika pistävä. Tulee aika pistävä haju. Joo. Tässä on tämmönen pistävä alkumaku. Loppua kohti on hyvä. Loppua kohti on sen aika pehmeä. Ei ole liian sellainen tiukka. Vähän saman tyyli, pikkusen, ei ihan, mutta vähän saman tyylinen kuin Laudensin whisky. Vähän kuin Laudensia on, mutta vähän sellainen aika saman pehmeä. Mutta alku on sellainen pistävä. Joo, mutta kyllä on ihan tosi hyvä. Yllätyin, että tää on tosi ihan ok. Kyllä tää niin kuin on ainakin 4/5 ehdottomasti. Siinä 4/5. Joo. Otetaan vielä maistiaiset. Kyllä tällä nuha lähtee. Jos se ei millään mulla, niin kyllä tällä viskillä se nuha lähtee oikein. Saadaan nuhakin pois, ettei tarvi olla siellä saatanan nuhassa, kun sitä on ollut jo kohta viikon kohta nuhassa, että sunnuntai-illasta lähtien. Joo. Mä jatkan tässä ryppäämistä ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.